Käytiin Samin kanssa vähän seikkailemassa Kristianissa ja heittihän sieltä löytyisi pieni puska. Tämmöisiä kasvatuksia siellä oli vähän enemmänkin. Onko siellä? Mä en muista missä kadulla ei saanut kuvata. Joo. Mä käyn katsomaan mitä tuolla on myynnissä. Ai tuolla missä lukee weed. Missä lukee weed? Tuolla. Käydään siellä katsomaan. Minkä täällä kävellään ja löydettiin hieno paikka ja suomalaisen pitämä. Siitä saa ostettu vähän kukkaa sun muuta kivaa. Ei muuta kuin place to be. Ajatteliko täällä on huumeet joka puolella? No ajattelin, että niin hakataan hihaa tossa keskellä. Mä olen vähän Samikaan pettynyt, kun mä odotettiin, että täällä olisi jengi neulat kädessä makas täällä kaduilla. Mutta niin. Ei täällä kun pilvipäät ja tää pulijukko ottamassa kuppia tosiaan sun täällä. Mutta pilvi haisee aika helvetisti. Se kyllä kasvaakin aika paljon. Mennäänkö tuolla käymään? Mennään. Mutta niin, en mä tiedä. Ei tää nyt niin paha paikka ole. Mukamas saakeli Tanskan vaarallisimpia kaupunkeja. Mitä 50 murhaa 30 vuoden aikana. Niin se on aika vähän. Se on aika vähän. Mä tiedän pari paikkaa, missä mekin ollaan asuttu, missä on tilastot paremmat.